Tässä näette kädessäni yhden levyn Fuctisol salaettavaa lämmöneristettä. Tämä levy on versiota 100 milliä, paksuus 75 kertaa 100 senttiä on levyn koko ja tämän levyn kuutiopaino 19 kiloa kuutio. Kyseessä on salaettava lämmöneriste, jota käytetään rakennusten sokkelien eristämiseen sekä maavaraslattioiden eristämiseen. Harvinaisempi käyttötarkoitus on vielä sitten käännetyt kattorakenteet. Levyjä valmistetaan 4 eri kovuutta, 19 kiloa, 30 kiloa, 45 ja 55 kiloa kuutiota. Ja levyn kovuus määrittää syvyyden, kuinka syvälle levyä voidaan asentaa sen puristumatta liikaa kokoon. Levy on rakennettu solupolystyreenin muovikullista noin 5 milliä kokoista palloista liimamalla yhteen bitumilateksi liimalla. Levyn salaetuskyky on 370 litraa minuutissa metrin matkalta, mikä on erinomaisen hyvä, vastaan noin 50 senttiä salaa- ja sorakerrosta. Lisäksi, koska kyseessä on salaettava lämmöneriste, levy toimii myös pakkasella, koska se on jäätymätön. Levyllä on hyvin yksinkertainen toimintaidea, suorastaan sanoisin ehkä nerokas. Se toimii kuten kuuluisat Gore-Tex-vaatteet. Eli se pitää veden ulkopuolella, ulkoapäin tuleva vesijoutossa levy valuu maan vetovoiman ansiosta alaspäin salaajaputkitukseen, josta se poistuu. Mutta vielä tärkeämpi ominaisuus on se, kun me asennamme tämän levyn siihen kellarin seinään, kellarin seinän lämpötila nousee korkeammaksi kuin maan lämpötila. Ja silloin vesihöyry alkaa virtaamaan ulospäin seinästä levyn läpi ja pisaroituu joko levyn ulkopinnassa tai maassa. Eli tällä periaatteella levy toimii kuivaajana koko rakennuksen käyttöiän. Jos esimerkiksi rakennusta kohtaa vesivahinko, sisäpuolisesti putki hajoaa tai jotain muuta vastaavaa, Fuctisol eristetyssä rakennuksessa ei tarvita koneellista kuivausta, vaan Fuctisol-levy kuivaa itse rakenteen. Fuctisol salaettava lämmöneriste on myös erinomainen ratkaisu maavaraslattioihin, jotka ovat kapilaarisia. Esimerkiksi rintamimissä taloissa, jossa huonekorkeus on yleensä vajavainen, voimme sijoittaa Fuctisol-levyn lattian alapuolelle korvaamaan 200 milliä paksun kapilaarikatkokerroksen. Myös rakenteellisesti rakenteeksi tulee silloin tiivis sisältä ja ulospäin harveneva. Pääsääntöisesti meillä käytetään tänä päivänä lattialämmityksiä, jossa eristepaksuuden on hyvä olla paksumpikin. Silloin hyvä yhdistelmä on 100 milliä Fuctisol-levyä alimaiseksi ja sen päälle lattia EPS-levy, suodatinkangas ja betonivalu. Tällöin lattialämmitys ei pääse lämmittämään maaperää, mutta jos taas kostetta pyrkii nousemaan maasta ylöspäin, Fuctisol-levy katkaisee kosteuden nousun. Rakennusfysiikan mukaisesti rakenteet pitäisi pääsääntöisesti suunnitella tiiviksi sisältä ja ulospäin harvenevaksi. Rakennuskannassa on hyvin paljon käytetty ulkopuolella tiiveitä, vesieristeitä, pikeää huopaa, patolevyä sun muita, jotka teettävät rakennuksille kosteusteknisiä ongelmia, yleensä kapilaarisen kosteuden muodossa. Nämä ongelmat voidaan ratkaista käyttämällä Fuctisol salaettavaa lämmöneristettä, jonka vesihöyryn läpäisykyky on erinomainen ja koste saadaan purkautumaan ulos rakenteesta jopa maaperään asti. Fuctisol-levyn asentaminen on erinomaisen kevyttä ja yksinkertaista, koska tuote on koottu 5 millin muovipalloilla, asennustarkkuuskin on puskusaumassa 5 milliä. Levyt kiinnitetään seinään muovisilla kiinnikkeellä 8 millin poranterällä poraamalla lävitse
Siksi aika, kunnes saadaan maata levyjen taakse, jolla maa pitää sitten levyt paikallaan. Levyn yläreunaan maanpinnan tasoon asennetaan suojalista, jonka asentaminen huolellisuus on äärimmäisen tärkeää. Siksi olemme valmistaneet valmiita kulmakappaleita, jotta rakenteesta saadaan mahdollisimman tiivis. Suojalista on syytä kiinnittää ruostumattomilla teräskiinnikkeillä 15 sentin välein. Ja lista tiivistetään Sikaflex tiivistysmassalla seinään. Äärimmäisen tärkeää on, että kun asennamme suojalistan levyn päälle, että vesi ei pääse rakenteen takapuolelle, vaan tulee aina etupuolelle ja valuu siitä alas salajaputkitukseen.
välissä sitten. Fuktisella salaettava lämmöeriste on myös erinomainen ratkaisu uudisrakennuksiin. Toimintaperiaate on aivan sama kuin saneerauksessakin. Saamme samalla levyllä pystysalaetuksen 370 litraa minuutissa vastaan noin 50 sentin salaajasodan kerroksen salaajatuskykyä. Rakenteesta tulee oikeaoppinen, tiivis sisältä, ulospäin harveneva. Kiinnitystä käy kätevästi väkäiseet omaavalla kiinnitystulpalla.